No niin, ja siitähän tuli kestotuotteita tuossa. Työvuotteita, kesävuotteita nyt. Siinä on takki. Loglerin takki ja komia takki. Tuokin maksaisi yli 100 se. Tuo takki, jos joutuisi itse hankkimaan. Niin iso kiitos. Ja sitten on hanskoja, paketti. Lippiksiä löytyy. Siinä on sinistä. Musto. Tumma sinistä. Musto ja musto. Sitten on paita. Tuommoinen paita. Sitten on tuommoinen sininen teepaita. Ja sitten on vielä musta teepaita. Iso kiitos näistä, että näillä päästään taas piästä eteenpäin työhommissa ja näin mikkästi. No niin, nyt on takki vielä ja oikein laadukkaan tuntunen takki. Ei voi muuta sanoa. Iso kiitos kestotuotteelle, se on 5x5 ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kohta lähdetään töihin uudessa takissa. Se on hei hei.